Morjesta! Tässä videolla nyt sitten muokataan kaasupullon suutinkääpäiseksi tähän termosliin. Tällä kertaa tyhjään pulloon, mikä on jo aiemmin muokattu ja otettu takaeskuventtiili edellisellä videolla pois. Näitä kaasuja on monenmerkkisiä näköisiä. Näistä on jo suuttimet käytetty, mutta tässä on esimerkiksi nyt tämmönen Uniliten pullo. Ja suuttimet löytyy täältä ja täältä vain testaamalla nyt lähinnä tämä suuttimen halkaisija, mikä vastaisi tuota reikää, niin taitaa nyt tuosta esimerkiksi tuo pienin irti täältä, ja tämä ei nyt sitten tältä se käy, että se vuottaa tältä välistä, jos sillä koitetaan täyttää, niin taitaa ensiksi tuossa jotain valuu jotain rönsylöitä, tuossa tasataan tuo nokka ja seuraavaksi sitten mitataan tämä suuttimen. Eli nyt kun painan pohjaan, niin tuosta näkyy, että tuo kartio ei vielä painu tuohon tänne kartioon, mikä tältä pullosta löytyy. Eli nämä kartiot kun saat vastaamaan toisiinsa ja samalla tuo jous on painettu pohjaan tuolta, niin silloin se täyttyy ja samalla se tiivistyy. Eli tämän mukaan noin milli otettaisiin pois tästä suuttimesta. Eli tuo väli, mikä tuohon jääpi tällä hetkellä auki. Tästä vain terävällä jollakin työkalulla niin otetaan se milli pois. Mahdollisimman suoraan tietysti koitetaan se saada leikattua. Monesti tuo pieni suutin noissa pullossa on kääpäsin ja näitähän voi fiksata vaikka uudella hiomapaperilla sitten viimeisen päälle, mutta kunhan se on se leikkaus vain suora ja tämä suutin olisi oikein mittainen. Nyt kun sovitetaan, niin tämä suutin menee tänne hyvästi ja nyt kun painetaan, niin näette, että se tiivistyy, tuo kartio menee tuon suuttimen kartiota vasten. Noin. Ja nyt me voitaisiin koettaa täyttää tällaista. Noin. Ja tosiaan siitäpä se lähti täyttymään, pikkusen roiskuu, mutta aika vauhdilla menee. Nyt on jo puoli pulloa. Aika pieni vuoto on tuossa. Tämä käypi suuttimella kuin suuttimella, tämä se vai tekee oikein mittaiseksi. Noin, ja meni se ihan piripintaan tämä pullo. Tämä on viileessä tämä pullo, niin se voisi mennä vielä paremmin tuonne. Kuitenkin vain oikein levyinen suutin ja sitten mittaa tuon, että paljonko sitä pitää lyhentää tosiaan. Silläpä se onnistuu. Muistakehan tilata tuo pojan kanava, siellä on paljon ollut katselukertoja. Ja termoslin täyttövideollakin. Tai pullon muokkausvideolla. Mutta tilaajia vähän, niin muistakehan tilata kanava. Moro!